Joo, tässä taas. Saksassa on nyt vähän poliittinen kenttä tuntuu olevan vähän uudelleenjärjestelyn tiellä sinänsä. Siellähän on nyt vähän levottomana on, kun toi vaihtoehto Saksalle kai, tai AfD, tällainen oikeistopuolue, konservatiivi, tai jotkut sanovat äärioikeisto, tai haukutaan suoraksi natseiksi sinänsä, että on saanut kannatusta vähän enemmän, niin tämä on nyt häiritsee näitä entisiä valtapuolueita, kun niiden kuviot menee vähän sekas tässä vaiheessa. Tässähän on nyt vähän tutkija puhuu, että tämä AfD tuhoaa valta-asemia. No tietenkin, murroskaus, uusi poliittinen puolue nousemassa ja muut vähän nyhelisemät, että hei, meidän valta menee, mitä me tehdään, hei, heittäkää se uusi haastaja pihalle ja niin poispäin, niin poispäin. No, yleensä se nousee jostain syystä, niin kuin demokratiassa on mielenkiintoinen juttu se, että kansa voi äänestää vapaasti sinänsä. Hassu juttu. Kumminkin, no, voiko se äänestää väärin, niin no, riippuu keneltä kysyy. Tietenkin kaikki toisen puolueen edustajat, jotka on jotain toisia puolueita, niin sanoivat, että kansa äänesti väärin, kun ne äänesti noita ihmisiä. Eikö ne näe siinä, kato, tästä ja tästä syystä ne on väärässä ja kato, ne on ihan kuplassa sinänsä ja niin poispäin. Okei. Okay. Mutta tässä on nyt vähän mielenkiintoinen taustatarina, että AfD, kun tämä oikeistopopulistinen, jos se on niin sanotusti, niin se loi yhdellä yhteen, onko se Tungerin poliittiseen kriisi, kun siellä osavaltiolla on mielenkiintoisia kokoonpanoja. Eri puolueet voi olla eri vahvuisesti. Siinä jos kumminkin ne valitsee sitten yhteisen niin kuin, johtajan siinä vaiheessa. Mutta tällä syntyy melkoinen sotku, kun ennakkosuosikki tipahti, kun tämä vaihtoehto Saksalle äänesti jollain sopimuksella yhtä toista sinänsä. Ja mainitteko, että se voittaja sanoi, että minä en AfD kanssa tee yhteistyötä ja vastustan tiettyjä sen asioita ja muita, että ne oli kai sinne, ne antoi kumminkin äänensä mulle ja minä hallitsin. No, sehän ei tietenkin käynyt ja siitä tuli sitten hemmetinmoinen sotku, että Merkelkin Etelä-Afrikasta kai, siellä se oli kai, niin kommentoi, että tämä on ja siitä jouduttiin eroamaan, onnittelijatkin joutui eroamaan, että hemmetinmoinen poliittinen sotku. Ja sitten tässä on mennyt puoluekartta tietyllä tavalla uusiksi, että tässä olisi varmaan AfD:lle loistava ehdotus, jos haluat sotkun vastustajien kuviota. Äänestäkää aina jotain suosittua ehdokasta sinänsä, jota te inhoatte, niin siinä vaiheessa se katsoo, että hei, toi sai sen äänet, niin AfDP äänesti tota, että se on varmaan paha, heittäkää se pihalle siinä vaiheessa. No, en mä nyt tiedä, käykö niin tässä tapauksessa. Mutta puoluekenttä on melkoisessa sotkussa sinänsä, että kun poliittiset puolueet ei tee tätä yhteistyötä AfD kanssa, mutta kun sen äänimäärä on kasvanut ja puoluekannatus kasvanut vähän niin kuin Suomessa perussuomalaisilla ja Ruotsissa ruotsidemokraateilla, niin aletaan pohtia, että niin, missä vaiheessa meidän pitää tehdä yhteistyötä, ehkä me voitaisiin vähän taivutella, että saadaan omia poliittisia näkemyksiä läpi, varsinkin jos entiset kilpailijat ei miellytä siinä merkittävässä määrin. Mutta perusongelma niin kuin Saksassa on kai sinänsä, että murroskaus, niin kuin aina, tapahtuu hyvin merkittäviä asioita, niin kuin talous, niin kuin on puhunut. Talous on vähän tiukalla tietotasolla, velkaa on ihan hemmetisti ja otetaan koko ajan lisää. Työttömyydessä on ongelmia tietyllä tavalla, globalisaatio on tullut tiettyjä ongelmia ja hemmetimoinen määrä maahanmuuttajia. Ja valitettavasti kaikki ei oikein sopeudu yhteiskuntaan, siitä on tullut kulttuurillisia, poliittisia ja taloudellisia ja yhteiskunnallisia vaikutuksia, jotka on ollut vähän kaikin puolin vähän, osa vähän epämiellyttäviä. Niin totta kai tällaisessa tilanteessa kansa rupeaa katsomaan vähän äänestyssuuntaan, että ketäsköhän sitä nyt äänestäisi sinänsä. Ja AfD sai kannatusta sinänsä. Ja se niin kuin oikeasti pelästytti osa niin kuin kannattajista. Tässä oli vähän mielenkiintoista, että ruvetaan niitä verrata suoraan natseihin, vaikka Saksan politiikassa yleensä natseihin vertaaminen on ollut vähän paskamainen veto, että sitä ei yleensä tehdä. Mutta kai se, tämäkin tapu on nyt mennyt hajalle. Mutta en mä nyt tiedä, että kannattaako haukkua niin kuin 20% kai kansasta natseiksi sinänsä. Koska se alkaa menettää tehoa se natsiksi haukkuminen jossain vaiheessa, niin kuin on sanonut. Se on vähän niin kuin you cry at wolf, niin suden huutaminen lopulta se menettää sen. Ja sitten lopulta se susi tulee. Onko se tässä muodossa, niin en tiedä. Eli se menettää haukkumassana, menettää voimansa. Mutta tämä sotku on aika mielenkiintoinen sinänsä. Yrittääkö ne eri osavaltiossa uusia vaaleja? No, ratkaiseksi ongelma? Ei välttämättä. Luuletko, että ne äänestäjät, jotka tätä populista äärioikeistoa äänesti, muuttaako ne mieltänsä?
vähän niin kuin epäilin, jos yhteiskunta ei ratkaise niiden ongelmia, missä ne on, tai ainakin tarjoaa jonkinlaisia selityksiä, niin jatkaa sen vaihtoehto Saksalle äänestämistä. Ja tällainen yleinen haukkuminen sillä, se voi vaan koventaa sen kuplaa niiden äänestäjille ja sen kannatus kasvaa. Ja, eli tässä tulee ongelma. Sitten joutuu poliittiset puolet oikeasti katsomaan, että niin, missä meidän enemmistö menee. Voidaanko me tehdä yhteistyötä ton ja ton puolueen kanssa, että voidaan sulkea toi puolue pois hallituksesta. Eihän tässä nyt niin kuin tietyllä tavalla mitään uutta ole, niin kuin auringon alla tietyllä tavalla. Kaikki poliittiset tällaisessa monivalinta monipuoluejärjestelmässä katsotaan, että ketkä puolueet tai niiden yhdistelmät saa enemmistön, ja sitten se tekee politiikkaa, jos se on niin kuin, että se suosittu ja pysyy vallassa, niin se menee läpi sinänsä. Ja tämähän on normaali tilanne sinänsä. Mitä jos Saksassa vaan ihme juttu, tehtäisiin politiikkaa, jota suurin osa kansasta ehkä haluaisi, joka toimisi, niin eikö se silloin toimi? Mutta kai tässä nyt oikeasti, kun aletaan jo natsivertailua käyttämään johonkin muihin poliittisiin puolueihin, niin ollaan kai menty aikamoiseen tilanteeseen. No ja sitähän oli vähän nyt, että äärioikeistolainen isku estettiin. Mä teen ehkä sitä videon myöhemmin. Mutta tämä on aika hauska tilanne Saksan uudessa politiikassa. Uusi puolue on noussut, ja nyt vanhat on kauhistunut, kun niiden valta-asema mureni, ja sitten ne joutuu keksimään, että millä tavalla me nyt tehdään yhteistyötä. No, käykää se keskustelu demokratiassa ja sananvapaudessa, eikö sen mukaan pitäisi ratkaista asia. Mutta se alkaa mennä vähän mielenkiintoiseksi, jos sä yrität estää jonkun poliittisen puolueen valinnan. Toimiiko se siinä vaiheessa, vai luot sä niin kuin silleen, että jos poliittista ja muutosta ei saa äänestämällä ja demokratialla, niin osa kannattajista saattaa olla, että jos tämä ei onnistu, niin sitten käytetään vähän muita metodeja. Ja siinä vaiheessa hommassa tulee vähän sotkusta. Tässä kaikki. Jatko.